No, nyt me pelataan MV3. Hei. Me näkytään tosta telkkarista. Tää? Me näkytään tosta telkkarista. Ai näytät. Heijastuu. Vähän kuulii. Noniin. Katso, mä oon tänne punapaidalla. Ota sen. Otetaan. Mikä? Se ylempi. Ota lyhyt. Tää vai? Tää pieni. Tää oli hyvä. Tuo voi laittaa noin ja tämä vaikka... No koska siitä saa 50, niin toi. Minkä näissä? Oh. Mä yritän katsoa, että onkohan täällä jossakin sen, mistä voi nähdä kartasta toisen. Meillä on muuten aika kuulis siitä toi kamera tossa. Jos siitä telkkarin kautta näkyy. Kun se heijastaa. Nyt sitten vaan aloitetaan. Ja mä oon ylempi ja sä oot alempi. Minä. Minä ylempi, sinä alempi. Pystyykö tätä muuten pelaa onnellisesti? Pystyis, mutta Pelaatko sä? ei mulla oo tällä hetkellä. Ai. Mä saan. Mulla on aika. Mikä on hyvä? No se ainakin on, siinä on paljon paukkuja. Tuu. Eikä. Joo. On käynyt huono asia. No. Mä oon ottanut väärät jutut. Okei. Onks niin automaattisesti? Ei. Ethän sä kerran tehdä mitään. Hui. Sä oot liian hyvä. Saakeli. Mimmi Teemu on aika hyvä. Onks tää nyt Mimmi Teemu eka video? On. Mahtavaa! Rengas meni. Onko sä ulkona vai sisällä? Ulkona. Vai missä ulkona sinäkin?
Millä sä vedit? Kato. Jätkä veti singolla. Oli ihan pakko. Ei oo reilua. Mihin sä vedit? En mä tiedä. Vai oliko se? Missä sinä oot? Mä oon niin umpipaska tässä. Vaikka sulla olisikin umpipaskat aseet. Tai no ei aseet, vaan nää jutut. Kato. Häks. Tässä on huonojakin puolia mulla. No. Paukut loppuu kohta. Oi vittu, jätkä tulee siitä takaa. Mistä? Nyt sä oot luvassa saakeli kuolla. Tuolla rätkytyksellä sä kuolet. No nyt sä kuolet. Mitä vitsiä, missä sä oot? Kuka kuolee? Sinä. Minä. Kuka kuolee? Vitsi minä. On kerma. Sinä. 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 Ei. Kuoliko sä jo? Joo. Yes. Sinä. Kyllä tolla menolla kuolee. No joo. Mitä vittua mä en juokse? Tällä ei pysty juosta. No jätkällä noin 2 asetta. Ha. Ei toi oo reilua. Häks. Häks. Ui. Mistä ei? Se oli vahinko. Ehkä. Melkein osuit. Nyt sinä mistä? Vittu kun sitä saa. No kato, toi. Melkein meni oikein. Vähän oliko siinä mielessä hyvä, että tällä tappaa läheltä ekasta. Mitä vitsiä? Tää on niin ärsyttävää. Mä en pärjää nyt hyvin. Mä pärjäsin sillä Hempan tililläkin paremmin. Ja. Silloin piti antaa vähän tasoitusta. No joo. No, Siis kuulit sä siihen? joo. Flashbangi. Toi ei ollut edes granaatti, vaan se oli se sokaisu just. No, näköjään siihenkin voi kuolla. Nyt tietää sen. Joka päivä oppii uutta. Ei, en muuta oppinut. En mä eilenkään oppinut mitään. No, melkein joka päivä oppii uutta. Häks. No säikä. Tällä ei pysty juosta. Hei, nyt mulla on käytössä kuitenkin se juttu. No joo, varmaan. Ei se mulla ollutkaan käytössä kuin se. Nyt mä saan automaattipyssyn. Epistä. Paitsi, no ihas mä antaa tulla. Nyt on kamapolia.
Joo, pistetään. Aika loppuu kohta. Tässä on... Sä voitit mut 100-0. Nyt mä haluan tehdä yhden jutun. No. Siitä. Se oli aika... Vielä yhdesti kerkeä. Ei. No juu, se ei kerännyt. Kato miten sä teet. Katso alaruutua. Sä kaivoit persettä. Noin.